Hyvää päivää. Se on pimeys päättynyt Pohjolassa nyt. Aurinko paistaa ja on niin valosaa, että se on myös syytä muistaa ottaa aurinkolasit matkaan keväthangille, että pää saattaa muuten räjähtää tuosta valon määrästä, kun pimeän keskitalven jälkeen tulee ensimmäiset oikein kunnolla aurinkoiset päivät ja aurinko paistaa vähän ylempää tuolta taivaalta, niin se valon määrä voi olla vähän häkellyttävää ensi alkuun. Mutta joo, mä lähdin retkelle semmoisella ajatuksella, että mä haluaisin tehdä jonkunmoisen lumikuopan tai poteron ja laittaa siihen tarpin päälle, sitten tulet siihen eteen ja yöpyä siinä, kun mähän on kauheasti tykännyt tehdä noita lumikammeja ja nukkua niissä, koska se tekee semmoisen omanlaisensa fiiliksen, semmoisen pesän sinne sisälle, se vaimentaa kaikki äänet ulkopuolelta ja se on tosi semmoinen kodikas jotenkin ja hyvän tuntunen nukkua semmoinen lumikammi, mutta se on niin työläs tehdä, kun täällä eteläisessä Suomessa, missä lunta on korkeintaan puoli metriä, niin kuin vaikka nyt, niin sitä lunta pitää ensin niin kuin kasata niin kuin kasaksi ja sitten kaivaa se kasaontoksi ja sillä lailla tehdä se lumiluola. Että ei täällä ole missään niin paljon lunta, että voisi niin kuin suoraan vaan kaivaa johonkin paksuun lumeen sen luolan. Niin mä haluan kokeilla nyt vähän tuommoista kompromissia tietyllä tapaa tai erilaista tyyliä niin kuin majoittua tuohon lumeen. Katsotaan mitä siitä tulee. Tervetuloa mukaan reissuun. Aivan kivikova lumihanki. Se on tasaisella ihan mukava luistatella menemään vaikka pelkillä käsillä siinä, mutta sitten kun on joku mäkipaikka, niin siinä tulee äkkiä erikoisia tilanteita, kun sukset alkaa lipsumaan ja pahimmillaan lähtee miljoonaa eteen tai taaksepäin yhtäkkiä. Tässä on kapean kannaksen takana toinen järvi, pienempi järvi tässä kyljessä ja en olekaan käynyt itse asiassa tällä puolella koskaan. Mä katselen tässä nyt vähän niin kuin sillä ehdolla sitä leiripaikkaa ensisijaisesti, että olisi sopivaa maapuuta siinä sitten, että saa hyvin tulet tehtyä. Joo, mä lasken repun maahan tähän, niin mä pääsen vähän ketterämmin tutkimaan noita paikkoja tossa, että reppu painaa jonkun verran nyt, kun mulla on kairakin mukana selässä. Joo, tuossa kallion reunalla olisi ihan potentiaalista paikkaa kyllä. Siinä on kaatuneita mäntyjä jonkun verran ja sen näköistä maastoa, että missä voisi kuvitella nukkuvansa yön yli muuten, mutta voisi ehkä olla vähän avarampi. Nyt on tulossa vissiin ihan kirkas tähti taivas ja näin, niin olisi kyllä mukava nähdä vähän paremmin taivaalle siitä leiripaikasta. Palasin tähän isommalle järvelle ja tulin tosta tänne toiselle rannalle ja taidan laittaa tänne sen leirin. Tässä on nyt aika vähän lunta sinällään, koska tää on niin vahvasti niin kuin päivän puolella tässä, mutta se voi olla myös etu, koska sitten kun pitää kerätä polttopuuta ja muuta, niin ei ole sitten polveen saakka lunta kahlattavana, että pääsee ilman suksiakin vähän sitten liikkumaan tässä. Ja mullahan on lapio, niin mä voin sillä sitten kaivaa ja kasata tuota lunta kyllä.
Tässä on joku 25-30 senttiä lunta arviolta. Se on vähemmän kuin mitä mä toivoin, mutta en mä nyt oikein tiedä haittaaksi sit kauheasti, kun tässä on kumminkin tulipuut lähellä, järvi on lähellä, että mä saan tuohon sitten kairattua reijän veden ottamista varten ja näin. Ja mä voin vähän kasata sitä lunta siihen ympärille sitten tehdä semmoista poteroa siitä, kun mä kumminkin kaivan sen makuupaikan esille nyt tosta. Joo. Tässähän tää alkaa hahmottua pikkuhiljaa ja mä en vaan yhtään tiedä mitä mä niinku ajattelisin tästä tai onko tämmöisestä mitään hyötyä sinällään, mutta että tuleepahan testattua. Ja se lumikammi on tosiaan niin mukava nukkumapaikka, kun se vaimentaa äänet ja sulkee sen niinku ympäristön tosi tehokkaasti niinku pois nukkuessa. Ja sillä lailla niin mä jotenkin niinku ajattelin, että olisiko tässä niin kuin jotain samaa kumminkin tämmöisessä, että kaivaa vaan lumeen vähän niin kuin syvemmän kuopan tavallaan tai sillä lailla, mutta ei tarvitse tehdä sitä koko hommelia ja sitä valtavaa kaivamista. Ja sitä lumikammin teossa niin kuin kastuukin yleensä aika paljon, koska sitä siellä sisällä kun kaivat, niin sitä lunta ropisee koko ajan niin kuin päälle ja sulla on tietysti kova lämpö päällä, kun kaivat siellä ja näin, niin se sulaa päälle se kaikki lumi siinä kaivaessa, että se on semmoinen yksi huono puoli lumikammissa, että siinä tuppaa vaatteet kyllä kastumaan siinä tehdessä, mutta joo, katsotaan nyt miten tämä tästä hahmottuu ja onko tällä yhtään mitään merkitystä. Voihan se olla, että tästä vaan tulee semmoinen jääkaappi, että se kaikkein kylmin ilma vaan niin laskeutuu tänne just monttuun, missä mä sitten nukun ja näin, mutta nyt tulee vaan 10 astetta pakkasta sitten aamua kohden, että ei sen enempää, että mä selviän siitä kyllä. Joo, mulla on semmoinen puuvilla-tarppi tai semmoinen öljykangas-tarppi nyt ensimmäistä kertaa mukana reissussa ja käytössä tällä kertaa ja virittelen sen näiden puiden väliin tähän sitten tämän suojani päälle, mutta semmoinenhan on siitä mukava tietysti tuommoinen puuvilla-tarppi, että se kestää kipinät nuotiosta paljon paremmin, että tulet voi olla sitten lähempänä lämmittämässä ehkä kuin mitä ne muuten olisi niin kuin tavallisen muovitarpin kanssa ja näin, mutta että semmoinenhan painaa tosi paljon tietysti nykymittapuulla, että se painaa 2 kiloa, vaikka se on vaan 2,5 kertaa 2,5 metriä, että se on se hinta sitten, jos tommosia niinku perinteisempiä juttuja tykkää niinku käyttää, että paino herkästi nousee, mutta nyt ei olla millään perinnereissulla toki, mutta tässä sitten kun ilmat alkaa vähän lämpenee, niin kuin kevät etenee ja näin, niin haluan taas tehdä semmoisia perinnereissuja, että ei ole mitään muoviesineitä mukana, että on vaan lampaantalja alustana ja villaviltti peittona ja puuvillatarppi ja näin, niin hommasin sen niin kuin sitä silmällä pitäen. Siinä on nyt jonkunmoinen lumipotero. Mä saatan vielä vähän korottaa näitä seiniä tässä, mutta kyllähän tää niin kuin alkaa olla periaatteessa tämmönen niin kuin puolikas lumikammi. Eiköhän tässä nyt yhden yön pärjää.
Kyllä siinä oma aikansa meni, että sai kunnolla ton syttymään, mutta nyt pöhisee hyvin ja lämmittää hyvin. Pitää hetki tässä vaan istua ja nauttia nuotion lämmöstä, mutta kohta pitää ruveta kyllä tekemään ruokaa ja laittaa kahvia tulemaan. No niin, hyvä. Kyllä tää tästä. Nyt on kahvia saatu, erinomaista. Laitoin perunoita kiehumaan. Mulla on paistinpannu mukana ja mulla on muutama porsaan ulkofilepihvi. Paistelen ne. Ehkä lisään semmoista hapanimellä kastiketta siihen. Vähän tomaattia. Tuommoista hyvin yksinkertaista, mutta täällä niinku tämmöisissä retkeilyolosuhteissa ja täällä ulkona pakkasessa ja mettässä, niin ihan luksusruokaa kyllä. Ainakin meikäläisen mielestä. Joo, muutenkin kaikki on tosi hyvin tässä, että kyllä tämä niinku lumikuoppa tässä niinku jollain tapaa niinku pitää tota lämpöä. Niinku, siltä musta ainakin nyt tuntuu, että vaikka nuotio on suoraan edessä, niin musta tuntuu, että se lämpö on vähän niinku tässä ympärillä kumminkin. Ja sehän on tosi hyvä juttu ja tosi mukava oleskella tässä. Joo, ihan hyvältä vaikuttaisi ruoka ja varmasti onkin. Ai että. Kyllä toimii. Hapanimellä kastike taitaa olla vähän 90-lukua tai jotain 2000-luvun alkua, mutta ei se mitään meinaa. Täällä pimeässä metsässä ja pakkasessa se on joka tapauksessa ihan oikeassa paikassa oikeaan aikaan.
Eikö se tullut joskus silloin niin kuin tosi suosituksi? Vähän niin kuin kaikki nykyään syö sushia. Ja kaupungissa kun liikkuu, niin joka kulman takana näkyy 3 sushi-ravintolaa. Oho, meinas ihan ruokajuoma unohtua. Huomenta. Onpa kaunis saamu. Valosaa ja aurinkoista. Sininen taivas. Joo, ihan hyvin meni yö tuossa lumikuopassa. En mä kyllä osaa sanoa, oliko siitä kauheasti mitään hyötyä, mutta ei nyt haittaakaan. Ja se hyöty siitä ilman muuta oli, että nuotiota kun poltti tossa, niin se lämpö tuntui pysyvän niin kuin siinä kuopassa sillä lailla, että se lämpö tuntui niin kuin ympäröivän enemmän. Siinä oli tosi mukava istuskella. Kohta taas tehdään pienet oksatulet ja näin. Mun piti nousta kyllä yöllä ottamaan muutama havu selän alle, kun mulla alkoi luisua toi niin kuin maavaate ja patja tossa, että se ei ollutkaan sitten niin tasainen makuupaikka ilmeisesti kuin mitä mä katoin kaivaessa, että aloin luisua siinä, niin muutama havu sinne alle, niin aloin pysyä paikallani ja sitten mä en enää luisunut loppuyön aikana. Lähtisiköhän tämmönen nippu kuivaa pientä männynoksaa suoraan tikulla vai pitääköhän askarrella enemmän? Katsotaas. Alku ainakin on lupaava. Taitaa se lähtee. Hyvä.
Kyllä tommonen vanha kunnon oksanuotio on kaikkein paras. Se on nopea ja helppo tehdä, ei vaadi mitään ihmeellistä ja usein niissä oksissa on ne alkusytykkeet valmiina, kun ohuet oksan päät, niin kerää ne nippuun, ne sytyttää sillä niin kuin nyt tässä tapauksessa. Sitten paksumpaa materiaalia siihen päälle. Ja se oksien katkominen siihen nuotioon on jotenkin oudolla tavalla tyydyttävää. On ollut kyllä hieno retki, hyvin käytettyä aikaa elämästä. 1 vuorokausi taas lisää vietetty luonnon helmassa ja aivan mahtavassa kevättalven säässä ei voisi parempi olla. On kyllä todella hienoa, kun alkaa kevät koittaa tässä. Siitä lumikuopasta en nyt sillä lailla kauheasti saanut mitään mielipidettä oikeastaan muuta kuin sen, että ihan hyvän semmoisen lämpökuplan se vaikutti tekevän, kun oli tulet palamassa siinä, mutta että mä en tiedä, oliko siitä mitään hyötyä niin kuin nukkumisen kannalta varsinaisesti. Ei se mitään meinaa, sitä oli hauska tehdä ja miettiä ja näin, ja varmasti tulee palattua tommoseen johonkin ideaan vielä niin kuin tarpin ja jonkun tommosen lumiluolan yhdistämiseen ja näin. Mutta joo, mä lähden nyt kotia päin. Mä kiitän seurasta. Tämä reissu päättyy tähän ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!